Me ei varmaan mennä tuolla niinku keskarit pitkällä näin joka paikkaan. Jotenkin sain jo vastauksen tähän seuraavaan kysymykseen, eli esityskieleen, eli olette valinneet ihan puhtaasti suomen kielen. Ette ole lähteneet heittämään Lontooksi, niin onko tässä nyt ihan tietoinen valinta, tämä on nyt mututuntuma lähinnä teidän vastausten perusteella, että saatte sillä tavalla sen sanoman ja viestin paremmin suomalaisille kuulijoille niin kuin perille. Mitä te ajattelette takaa näin ilman, että siellä niin kuin ruvetaan englanniksi kääntämään ja vääntämään niitä lauseita, että se avautuisi mahdollisesti kaikille? Tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu ja silleen tästä tulee tavallaan jatkumo, että tuossa keväämällä niin julkaistaan itse biisi tästä aiheesta ja se varmaan, että itsekin kun rupesin tekemään niin kuin uudelleen musiikkia, niin tein englannin kielellä ja sitten siellä oli ehkä ihan yhtä diippejä asioita ja tämmöisiä, mitä koitti tuoda sille, mutta sitten huomasi sen, että kun sä teet omalla niin kuin äidinkielellä, kun sä rupeat kertomaan asioita, niin niihin saa paljon enemmän sitä niin kuin tunnetta mukaan. Niin ja sitten myös vielä niin kuin, ei pelkästään siihen itse kielellisesti, vaan myös niin kuin laulullisesti. Eli kun tavallaan kun oot siellä studiolla, niin sä pystyt saamaan siihen paljon herkkyyttä, niin kuin kuinka monta kertaa säkin oot itkenyt samaan aikaan, kun sä laulat. Monesti. Niin. En tiedä kuinka monesti, mutta monesti. Niin. Hyvät kuuntelijat, suomalainen mieskin osaa itkeä. Ainakin pohjalainen kaveri. Niin, nimittäin vielä pohjalainen. Harmaa pardon Seinäjoelta. Tulivat ihan vartavasten siis tosiaan tänne pääkaupungin seudun suuriin kirkkaisiin valoihin. Kyllä. Ette ole ajatellut, että heittäisit jonkun kappaleen ihan niin kuin jollain niin kuin pohjalaasittain. Niitä tekijöitä on jo riittävästi, että ja kun itsekään en ole paljasjalkainen pohjalainen, että on Keski-Suomesta kotoisin, niin se olisi teennäistä. Joo. Ne voisi ehkä katsoa siellä jossain, että menisi jonnekin Nurmon painisalille ja yrittäisi keikalle tyyliin ja heittäisi, niin siellä voisi ensimmäinen kaveri katsoa, että ei. Niin. Milloin yhtye muuten virallisesti, milloin olette perustettu ja onko paljonkin bändi jo keikkoja heitellyt? 2022 on perustettu bändi vasta. Ja tällä hetkellä mennään vielä semmosena, sanotaanko tämmöisen modernimman suomirokin Levi and the Leavingsinä ehkä. Eli me ei ole vielä tuolla niin kuin keikkalavoja kulutettu. Me ensin keskitytään siihen, että me tehdään levy valmiiksi ja toukokuussa julkaistaan toi pitkä soitto pihalle ja sitten varmaan sen tiimoilta tulee jotakin, katsotaan mitä tulee. Mutta nyt keskustellaan kappaleesta Mestari, mikä laitetaan tähän väliin, että saa vähän ottaa kahvia tähän kurkkuun kostukkeeksi. No, Mestarihan on nyt sitten semmoinen klassinen, tämä teos on ihan rehellisesti sanottuna, niin tämä on kyllä lyyrisesti syntynyt krapulapäivänä. Eli kuten kertosäkeissäkin sanotaan, että oon mestari aina kaiken munaamaan. Se luuseri, joka saa hyvänkin katoamaan. Eli kyllähän se tämä on syntynyt niissä fiiliksissä. Hyvin nopeasti siihen syntyi sitten myös toi, sanotaan, soinut melodia kulku ympärille. Ja sitten taas se hirveän himmelin jälkeen käri vähän oiko sitä ja se lähti eteenpäin. Mutta tästä myös löytää toisenlaisiakin merkityksiä, mutta näin tämä on syntynyt. Niin ja sitten juurikin toi, että kun puhuttiin äsken siitä, että pitää olla toiselle hyvä, niin joskus voi myös mokata. Eli tähän elämään kuuluu myös niitä mokiakin. Niin, se on se eräs kappalekin. Niin. Joo, itsellensä voisi antaa hieman enemmän armoa joskus. Niin voisi ehkä vähän. Näin, katsotaan minkälainen mestari on mestari, jotenka täältä laitetaan soimaan. Elämä vie mut aina synkkiin laaksoihin. Pääse pakoon edes omaa varjoa. Liian monta vuotta yksin taistellut on. Riippuvuudet, pohjat ja huiput nähnyt jo.
Joo, täällä teille tuli muuten kommenttia, että tuo äskeinen kappale toi mieleen 4 ruusua. No se ei ole kyllä ensimmäinen kerta. Vähän ehkä raskaampaa niin kuin särösointia ehkä kuin Kode tai heidän soittamana, mutta varmaan ehkä vähän fiilis saattaa olla pikkasen. Että ei ole ainut kerta, kun on tullut sanomista 4 ruususta. On ja joku, itse en välttämättä sävyä niin herkästi huomaa, mutta Ilkka Alankoa justiin on ollut vertauskuvana. Mutta parempi 4 ruusua kuin vyöruusu. Kyllä, tai rentun. Joo, ja paljon meillä tulee aina tulee se alkupään apulanta tai sitten 4 ruusua. Ne on ne 2, mitkä sieltä kuuluu, mikä on tavallaan tosi hienoa, että ne kuuluu. Mutta hei, nyt sitten tähän elokuvaan, minkä soundtrackin, kiitoksia vaan muuten, menee semmoiseen arkistoon, että tätähän ei sitten kavereille lainata. Lapua 1976 elokuva. Loistava elokuva. Ehdottomasti, ja jos joku ei ole vielä nähnyt, niin käykää nyt ihmeessä katsomassa tai vuokratkaa, tehkää mitä tahansa. Hienoa musiikkia. Olette siellä mukana ja sieltä teidät muuten pongasin. Miten tämä projekti syntyi? Kuinka päädyitte tämän kyseisen elokuvaan mukaan tekemään musiikkia? Se kävi sillä tavalla, että elokuvan ohjaaja Toni Kurkimäki oli muhun yhteydessä silloin ja sanoi, että heillä olisi tekeillä tämmöinen elokuva tästä patruunatehtaan räjähdyksestä ja siihen liittyvistä ihmistarinoista, että olisiko kiinnostusta kuulla enemmän tästä ja tulla vähän keskustelemaan, että olisiko meillä jotakin mahdollisuutta niin kuin yhteistyöhön. Ja se oli se ensimmäinen tapaaminen silloin. Siellä oli Toni ja muu tuotantotiimit, siellä oli Jokipiin Mikko ja siellä oli Haapamäen Tuukka ja Pohjoismäen Pekka oli silloin ja käytiin asiaa läpi ja heillä oli ehkä se kulma oli silloin aluksi se, että he etsivät siihen niin kuin yhteistyökumppaneita, jotka lähtisivät ehkä mainostamaan elokuvassa tai näin. Joo. Ja keskusteltiin siitä ja yhtäkkiä kun me katsottiin vähän klippejä siitä, että mitä oli saatu aikaan siihen leffaan siihen mennessä ja katsottiin sitä ja mulla niin kuin nousi yhtäkkiä itsellä niin kuin sanotaan, että niskasta tonne varpaisiin. Karvat pystyy. Nousi karvat Joo, pystyyn. varmasti. Joo. Että mä olin tehnyt tällaista biisiä ja olin saanut siihen Gärin mukaan juuri silloin tätä Kivet-biisiä. Mm-hmm. Ja mä olin niin kuin, että hemmetti, että miten tämä voi olla mahdollista. Että siinä oli ihan jumalattoman paljon semmoisia yhtymäkohtia, tarinallisia asioita, mitä siinä oli. Ja sitten sanoin, että hei, voinko mä soittaa teille yhden biisin? Joo, totta kai. Ja sitten mentiin ja kuunneltiin, niin siinä oli varmaan valehtelematta semmoinen, varmaan 20 sekuntia oli semmoinen hiljaisuus, että kaikki jäi tuijottamaan niin kuin vaan johonkin sinne seinään. Joo. Ja sitten, joo, se oli semmoinen. Joo, olipa kyllä. Ja se lähti siitä. Me ruvettiin miettimään, että olisiko meillä jotain niin kuin mahdollisesti yhteistyösaumaa sillä musapuolella siinä. Joo. Siitä se lähti. Siitä lähti niin kuin se ensimmäinen aalto tavallaan. Se oli ensimmäinen. Se oli ensimmäinen aalto periaatteessa tuosta, että se yksi biisi, mikä kuullaan itse asiassa parissakin muodossa siinä. Joo, kyllä, joo. Että siinä on Juha-Matti, joo, se on. Ja se on oikeasti niin hyvin tehty niin kuin versio myöskin, että yllätyin. Se oli vähän semmoinen meillekin semmoinen, mutta tietysti ehkä sieltä kuuluu pikkasen nyt se oma iskelmätausta myös siinä. Joo, kyllä. Mutta sitten tosiaan, niin sitten meillekin tuli sitten halusi syventää sitä yhteistyötä ja mulle tuli sitten klippejä vielä niin kuin sitä elokuvasta, että voisi näihin tehdä vielä niin kuin score-musaa, eli taustamusaa. Joo. Tavallaan sinne ja kävi sille, että me oltiin mökillä, yllättäen taas. Ja sitten tein yhteen kohtaan, mulla oli niin vahva fiilis siitä biisistä, jopa mun äiti sanoi, että älä muuta mitään, kun se kuunteli yhden kerran alakerrassa. Ja äitiä kannattaa totella. Kyllä, ja se päätyi loppupeleissä sitten, josta tuli sitten tämä 40 viimeistä henkäystä myös biisi. Eli se oli aluksi niin kohtauksen taustalla, josta päädyttiin sitten tekemään sitten vielä niin kokonainen biisi. Että se oli niin kuin monen asian summa, että me päädyttiin niinkin isosti niin kuin musapuolella tähän kaikkeen mukaan. Sitten niin kuin jopa julkaistiin toi koko soundtrackikin vielä tuosta. On tyylikäs, ehdottomasti. Toi muuten tyylikäs. Kun ei ollut silloin olemassa vielä, niin ei ole silleen niin kuin jäänyt ehkä semmoisia muistijälkiä eikä... Ei ole silleen ollut oikein tuttu kuitenkaan. Meillä oli perheyritys pitkään toimi Lapualla ja siitä ei tähän tapahtumapaikalle niin kuin kauhean
pitkä matka ollut, niin siitä aina silloin tällöin ohimennen oli jotain juttua. Mutta niin kuin varmaan monesti on todettua, niin tämähän on ollut semmoinen tapahtuma, että siitä ei oikein sen koommin puhuttu. Eli sehän jäi semmoiseksi niin kuin vaietuksi asiaksi, joka nyt sitten ehkä tämän leffan myötä, niin se on auttanut ihmisiä, että ne on ruvennut puhumaan siitä. Loppujen lopuksi oli se Juha-Matin kanssa magea yhteistyö, mikä tehtiin, että saatiin se 70-luvun iskelmäversio. Minä yritin laulaa sitä valehtelematta 30 tuntia ihan oikeasti. Ja mä olin sitä mieltä, että eikö nyt tää on aika hyvä jo. Sitten tulee Juha-Matti kerralla vai? Niin, just näin. Sitten mä vein Gärille ja joo, tää on ihan kiva. Mutta siis oikeasti, tossa on kyllä se, että jos on niinku tottunut punkkia ja rockia ja ehkä vähän ballaadeja laulamaan, niin kaikki toi tommonen niinku rytmityspuoli ja se, että mitenkä sanat tulee sinne, kun mennään tommoseen iskelmään, niin musta ei kyllä ollut siihen. Niin, ja sitten kun vielä se biisi soi tavallaan radiossa siinä leffassa, niin se, että sen täytyy kuulostaakin myös iskelmälle, jotenkin niin kuin sen aikakauden niin kuin iskelmälle vielä. En ole varma nyt kumpi versio. Tämä on todennäköisesti sitten, tämä ei ole Juha-Matin versio tästä Kivet-biisistä, mikä tuossa nyt on tulossa. Mutta se itse asiassa on se alkuperäinen, mikä sulla siellä on. Ihan se. Mutta ennen kuin laitetaan soimaan, niin hei, täällä kysellään, että koskas muuten teidän älppäri, tai siis albumi, ilmestyy? Toukokuussa. Jossain vaiheessa toukokuuta. Kyllä, päivä ei ole vielä ihan lukkoon lyöty. Todennäköisesti niin, että meiltä tulee tässä ennen toukokuuta sinkku tai tuplasinkku vielä yksi pihalle. Tämän Jaathan biisin jälkeen ja sitten julkaistaan varmasti toukokuussa albumi ja yksi kärkisingle siinä samalla. Joo. Sitten myös teemme pienen painoksen CD-versiota. Joo. Koristeeksi. Laitetaanko kivet soimaan? Laitetaan. Niin kuin aika muuttuu ja ihmisetkin